Sumi hienosti alle 20 sekunnin 19.99. Voisin sanoa, että reilusti alle 20. Joo, joo. Tervetuloa uuden videon pariin. Harju PK, eli nykyinen, mikäs tää olikaan? Harju Cup, Touko PK entisellä nimeltä. Kisat Harjulla tänään luvassa. Ja putkeni tulee selkeästi kärkipaikalla. Ja tulee kovaa soittaa tähän saavuttu ja tuulu. Ja putkeni kiertänsä luista myy olemaisesti 17.27. Päivä alkaa kääntymään illaksi, kello on kohta 9. Miesten 3 tonnia tuossa lähtee. Siinä on pientä otatusta Otto Kaarion ja tuon Antti Ihamäen välille kehitelty. Pojilla on ennätykset 100:n sisään. Antti eduksi 8.12.34 ja Otolla tosiaan ehkä 8.12.35. Mukana on myös Tarkki Järvenpää, joka ennen on myös 8.12. Katsotaan miten pojille mahtaa käydä. Metsäranta. Ja Hakkarainen. Tää alkoinen kaariviiva, sitten puhutte tänne. Ihamäki lähti keulaa. Thank you.
Tullamauhdilla saattaa 9 minuuttia esteessä aika lailla paperia.